Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on paljon puhuttu vuosienkin varrella, ja mä luulen, ettei koskaan puhuta ehkä liikaa tuosta aiheesta kuin potilasturvallisuus. Siis näitä potilasturvallisuusjuttuja, eli tällaisia, voidaanko sanoa, mokia, tämmöisiä vakavia juttuja, niitä tapahtuu yllättävän paljon. Sen jälkeen, kun tähän potilasturvallisuuteen on kiinnitetty huomiota ja on mahdollisuutta sitten valittaa näistä virheistä, jotka on monestihan terveyskin ihmisillä on mennyt, kun on tehty joku operaatio, joka on mennyt pieleen. Siis me helposti unohdamme sen, että lääkäritkin on hyvin eri tasoisia. Me aina vaan ajattelemme, että se on lääkäri, se on saanut saman koulutuksen eikä niissä ole mitään. Mulla on monia lääkäriystäviä ja he sanoo aina, että muista nyt Hilkka, että tämä lääkäri on erikoistunut tähän ja tämä lääkäri on esimerkiksi aivan huippuleikkaaja tai tekemään operaatiota. Tämä toinen ei välttämättä ole samalla tasolla. Mutta se näin niin kuin maallikkomaailmassa me helposti sen unohdamme. Ajattelemme kuin lääkäri kuin lääkäri. Sen takia, kun te menette leikkausoperaatioon tai johonkin tämmöiseen, kannattaa nyt se tausta selvittää, että minkälainen lääkäri. Että ei käy niin kuin tämä vitsi on, että potilas on, naispotilas kauhean huolissaan ja sanoo sitten hyvin ahdistuneena lääkärille, että anteeksi nyt lääkäri, että mä olen niin ahdistunut ja peloissaan, koska tämä on ensimmäinen kerta, kun mulle tehdään tämmöinen vähän isompi operaatio. Ja lääkäri sanoo, että älkää nyt olko ollenkaan huolissaan, että ensimmäinen kerta se on minullekin. Niin jokaiselle lääkärille joku operaatio on aina jossakin vaiheessa ensimmäinen kerta. Mutta vakavasti ottaen, jos ajattelette, niin tämä potilasturvallisuus on hyvin vakava asia. Mä oon vaikka kuinka monta tapausta tiedän, ja tekin tiedätte, että joku leikkaus ei menekään ihan putkeen. Jonkun toisen lääkärin operaation tuloksena joku saa erittäin paljon apua ja kunto paranee ja joku ongelma poistuu. Ja sitten joku toinen, joka on käynyt jonkun toisen lääkärin operaatiossa, niin tuntuu kaikki romahtavan. Mutta missä se on se raja, että voi tehdä tämmöisen potilasturvallisuusilmoituksen? Mä uskon, että aika harva vielä ikään kuin viitsii lähteä sitä tekemään, ellei sitten ole kysymys jo hyvin vakavasta asiasta. Ja kuitenkin nämä pienetkin asiat olisi tärkeitä tuoda esille, koska voin olla väärässä, mutta mä oon saanut käsityksen ihan näitä lääkäreiltäkin ja ihmisiltä, jotka on sitten ollut potilaina. Että tosiaan meillä on iso joukko lääkäreitä, ei mennä nyt nimeäkään sillä lailla, mutta jotka eivät olekaan niin päteviä kuin heidän tulisi olla. Koska ihan kun lääkäriksi sinne mennään arvosanoilla, ei siellä katsota kuinka hyvä lääkäri on kommunikoimaan potilaan kanssa. Jos lääkäri ei ole hyvä kommunikoimaan potilaan kanssa, niin silloin välttämättä hän ei saa sitä oikeaa tietoa. Ja myöskään potilas ei saa oikeaa tietoa. Hyvin usein on tällaisia kiireisiä, varsinkin terveyskeskuksissa, kiireisiä lääkäreitä, joilla ei ole aikaa oikein paneutua siihen potilaan ongelmiin ja terveydentilaan. Ja sen takia voi olla niin, että vaikka saa lääkitystä yhteen vaivaan, niin toinen vaiva ei tule esille, joka sitten kuitenkin vaikuttaa myöskin tähän vaivaan pitemmän päälle. Yksi asia, joka on olemassa, tärkeä asia on nämä syöpä ja muut tutkimukset, että meneekö niihin riittävän ajoissa. Että sanotaan osa lääkäreistä kannustaa ja on niin kuin haluaa mahdollisimman nopeasti, jos on jotain selvitettävää, että se selvitetään osa, jotka on vähän kiireisiä muutenkin, niin ei jaksa sitä ja että se on potilaan vastuulla. Ja tietysti potilaankin vastuulla on asioita, mutta lääkärinhän pitää olla se ammattilainen.
Sen takia lääkärin on tärkeää, että hän ohjaa potilasta. Ja jos me ajattelemme tosiaan tämmöisten sairauksien, vaivojen ennaltaehkäisyä, niin se on minusta, se on semmoinen haaste. Kuinka moni lääkäri antaa ohjeita sillä tavalla, että tämä ihminen, jolla on joku vaiva tai alkava vaiva, niin ihan tosissaan saisi selkeät ohjeet, miten toimia niin, että se vaiva ei pahenisi. Se on tietysti tällainen yleinen, että laihduta tai rupea liikkumaan tai jotakin tällaista. Harva lääkäri viitsii semmoisia sanoa, koska ne aiheuttaa vaan ärtymystä näissä potilaissa. Mutta kysymys on sitten paljon enemmästä, jos sanotaan, että laihduta, niin eihän se nyt kerro yhtään mitään. Vaan jos lääkäri ohjaisi, että mikä on terveellisempi ruokavalio. Ei tietysti, että hän kirjoittaa reseptin, vaan se olisi hyvä, kun lääkärillä olisi jotkut sivut, mistä saa tietoa terveellisestä ruokavaliosta esimerkiksi. Jos on liikunnasta kysymys, niin sellaiset sivut, missä neuvotaan ihmistä, joka esimerkiksi ei ole paljonkaan liikkunut, niin mitä asioita pitää ottaa huomioon, ettei lähde liian kovaa liikkumaan tai väärällä tavalla. Ja nämä asiat on yllättävän tärkeitä, koska vanha vitsi, että ihminen on sitä, mitä hän syö, mutta myöskin liikunnan alueella, niin se, mitä me tehdään liikunnan alueella, se vaikuttaa koko meidän hyvinvointiimme. Ei nyt puhuta mistään vaan jostain himoliikkumisesta, vaan ihan normaalista, jokapäiväistä liikkumisesta. Koska monestihan siis vammoja ja kaikkia tulee, kun tehdään vaikka päivittäisiä askareita tai jotain, mutta ei jakseta olla kiinnittää tiettyihin asioihin huomiota. Ja liikunnassa esimerkiksi on hyvin tyypillistä, että kun vanhemmalla iällä innostuu liikkumaan, niin ajattelee, että keho toimii niin kuin nuorempana, innostuu siitä, kun yhtäkkiä alkaa olo paranemaan ja alkaa niin kuin tulla siihen sellaista vetoa siihen liikuntaan. Ensin se on tietysti raskasta, mutta sitten. Niin sitten on helposti se, että unohtaa oman ikänsä ja unohtaa sen, että ei se ole suoraan rasituksen määrä, ei korreloi suoraan sitten lopputulokseen. Vaan monestihan siis, tai se on tosiasia ilmeisesti, että levossa ihmisen niin kuin elimistö kehittyy. Liikunnan kohdalla siis täytyy olla myöskin riittävästi lepoa. Tietysti tämmöinen klassinen juttu on se, että joku sanoo, että joo, että he hoitaa tämän liikunnan sillä tavalla, että he niin kuin lepää, koska pelkästään lepää, koska levossa sitä eniten kehittyy. No, se on tietysti vitsi, mutta se hän ei tietysti pidä paikkaansa. Terveellinen monipuolinen liikunta on yksi terveyden perusedellytyksiä. Samoin tietysti tuo ruokavalio kysymys. Se on hankala, siis hyvin harva, varsinkin miehistä, on millään lailla perehtynyt mihinkään terveellisiin ruokavalioihin. Ja se asia on sitten niin, että jos ihminen ei syö terveellisesti, niin siitä tulee sitten monenlaisia ongelmia. On jo puhuttu jopa siitä, että tämmöiset monet vakavat sairaudet, siis nyt ei välttämättä näistä olla 100% varmoja, mutta monessa vakavassa sairaudessa ainakin epäillään, että osa syynä on huono yksipuolinen ruokavalio. Esimerkiksi se voisi vaikuttaa paksupuolen syöpiin. No, minä en kantaa, kun en ole lääkäri, mutta joka tapauksessa ilman muuta varmasti sillä, mitä syö ja miten liikkuu ja millä mielellä on, kyllä psykosomaattisia monet sairaudet on. Ja jos mieli on ahdistunut, niin se on todennäköistä, että silloin myöskin sairastuskynnys, vastustuskykykin heikkenee. Ja tuo kysymys vastustuskyvyn ylläpitämisestä, niin sekin on oma kysymyksensä. En mä ole ainakaan kuullut yhdenkään lääkärin kertovan, että jos haluat vahvistaa vastustuskykyä, niin katsopas tuolta sivulta, niin siellä on valmiit ohjeet. Ja se,
se on varmaan semmoinen kokonaisuus. Terveys on sellainen asia, että sitä ei kannata ylenkatsoa. Ja terveys on niin, että jos tänään teet jotakin, niin ne vaikutukset voivat näkyä vasta jonkin ajan kuluttua. Sen takia monesti, kun ihminen muuttaa terveellisempään ruokavalioon tai lähtee liikkumaan, niin hän masentuu, kun ei niitä tuloksia tullutkaan heti. Mutta se vie, kaikki vie aikansa. Jos kunto on heikentynyt pitkän ajan kuluessa, niin ei se nyt hetkessä kohoakaan. Samoin, jos on ruokavalio ollut huono pitkän ajan aikana, niin ei se nyt hetkessä muutu sillä, että se nyt tänään syödäänkin vähän terveellisemmin. Se on semmoinen kokonaisuus, siihen vaikuttaa ihmisen bakteerikannat, kaikki asiat. Se on varmasti sellainen asia, että siinä on niin monta muuttujaa, mutta mikään ei estä todella sinua ja minua pyrkimästä terveelliseen ruokavalioon ja ottamalla sitä huomioon ja liikkumalla monipuolisesti ja ilman, siis sanotaan tämmöinen riski on tämä vamma-alttius. Eli kun liikutaan, pitää välttää sellaista vamma-altistumista. Ja samoin kun jos ruokavaliota muuttuu, niin pitää välttää sitä, että sitten yksipuolistuu siinä ruokavaliossa. Siis ei laiduttaminen ole sitä, että syö vaan jotain yhtä. Tietysti silloinhan se tulee tylsäksi ja se voi auttaa vähän niin kuin laiduttamiseen. Mutta ihminen kuitenkin tarvitsee erilaisia vitamiineja ja energiaa, joten ruokavalion pitäisi varmasti olla monipuolinen. Mutta sitten kun tosiaan siellä sairaalassa tai hoidossa tapahtuu näitä hoitovirheitä, niin miettikää itse, jos teille on tapahtunut tämmöistä, niin pitäisikö sitten kuitenkin ainakin siitä tieto mennä eteenpäin. Muuten nimittäin mä olen kuullut tämmöisistä tapauksista, että on lääkäreitä, jotka eivät ole hyviä itse asiassa vaikka leikkauksissa mitenkään täydellisiä. Ja kun ei kukaan, kun ne on pienempiä ne mokat, niin kukaan ei niistä raportoi. Ja tämä lääkäri jatkaa sitten leikkausten tekemistä ja samanlailla virheitä tapahtuu. Kyllä siis täytyisi olla jonkunlainen kontrolli siihen, että jos joku tekee hoitovirheen, niin kyllä se pitäisi tulla esille. Ja sitten jos lääkäri tosiaan osoittautuu, että hän ei ole lääkärin ammattiin pätevä, niin kyllä hänet pitäisi siihen voida siirtää pois. Mutta nyt kun meillä on suuri lääkäripula, hoitajapula, niin molemmissa tapauksissa epäpätevää hoitajaa ei kovin nopeasti olla siirtämässä mihinkään, eikä myöskään lääkäriä. Ja tämä tekee sen potilas turvallisuuden entistä haastavammaksi. Miettikää itse. Teistä on monet varmaan ollut erilaisissa operaatioissa, olette ollut erilaisissa hoidossa. Ja esimerkiksi vanhustenhoidossa on paljon sellaisia, ainakin on tuotu esille puutteita ja suoranaisia laiminlyöntejä. Ja mä luulisin, että me pitäisi saadakin sellainen järjestelmä niin vanhuksille kuin muuallakin, että ei ole vain joku tämmöinen passiivinen hoitovirheiden virheeseen reagointi tai vasta sitten niin kuin ääritapauksessa, vaan pitäisi olla jotenkin sellainen täysin riippumaton viranomainen, esimerkiksi kun silloin on viranomaisen valtuudet, jonka ei puhuta vaan potilasturvallisuudesta tai hoitovirheestä, vaan hoitovirheiden estämisestä, ennaltaehkäisemisestä. Eli jos olisi tämmöinen joku elin ja siellä olisi omat tarkastajat, niin silloin voitaisiin puuttua, jos lääkäri tai hoitaja ei ole tehtäviensä tasalla, hänelle voitaisiin antaa varoituksi. Ja sitten, jos ei hän pysty muuttamaan, niin häneltä voitaisiin viedä lääkärin oikeudet pois, samoin hoitajalta. Koska te ymmärrätte, että jos sinä tai minä teemme yhden virheen, niin se on ikävä asia, mutta se on aivan toista, jos lääkäri tai hoitaja tekee virheen ei yhdelle, vaan 10, 100, jopa 1000 ihmisille.
Ajatelkaa, mikä kärsimys siitä ihmisille on. Ja jos se kaikki on kiinni siitä, että lääkärin ammattitaito ei ole riittävän hyvä. Sama koskee näitä lääkityksiä. Hyvin usein paljastuu, että ne lääkitykset ovat yksipuolisia, ei ole huomioitu eri lääkkeiden yhteisvaikutusta tai on määrätty lääkettä ihan turhaan. Siis lääkkeettähän ei kannata määrätä, vaan lääkkeen määräämisen takia. Eikä yhtään ylimääräistä lääkettä kannata syödä, koska aina on sivuvaikutuksia ja näillä lääkkeillä. Ja lähtökohtahan on se, että ensisijaisesti ihminen pitää saada ravinnosta ja muusta sellainen, millä hän pärjää, eikä ensisijaisesti jostakin lääkkeestä. Tämmöisiä teidänkin on ja meidän kaikkien hyvä miettiä. Miettikääpäs nyt sitten, kun jos te menette sairaalaan tai jonnekin, missä hoitotoimenpiteitä on tai teillä on vanhuksia, ystäviä, jotka käyvät tämmöisiä. Jos te huomaatte epäkohdan, niin olisiko se mahdollista, että te tosiaan huomauttaisitte? Ja huomautuksia yleensä se organisaatio ei niitä juurikaan käsittele. Että kyllä se tämmöinen joku hoitovirhe, valitus on kuitenkin tärkeä. Kysymys ei ole siitä, että ollaan ilkeitä hoitajia tai sairaalaa tai lääkäriä kohtaan, vaan kysymys on siitä, että jos hoitovirhe on tapahtunut, niin se pitää tulla asianomaisten viranomaistenkin tietoon, jotta voidaan sitten katsoa, että jos nämä hoitovirheet toistuu, niin sitten jotain toimenpiteitä, että tämä lääkäri tai hoitaja ei pysty enää jatkamaan siinä tehtävässä tai saa jotain lisäkoulutusta tai muuta. Mutta ylipäänsä, kuinka paljon lääkäreilläkään on tämmöistä ihmissuhdekoulutusta ja tällaisia, että siis monet lääkärit, siis nämä huijauslääkärit, hän menestyy yleensä siinä, kun ne esittää semmoista, joka on kiinnostunut potilaasta. Ja sitten ihmiset sanoo, että oli niin mukava, kun se olisi kiinnostunut minusta. Mutta mä luulen, että aika monella on semmoista kokemusta, että tuntuu niin kuin lääkäri siellä kierroksella tai muuten on liian kiireinen tai jotain muuta, mutta hän ei varsinaisesti paneudu potilaan hyvinvointiin ja siihen tilanteeseen mitenkään kokonaisvaltaisesti. Ja sillä on varmasti meidän jokaisen terveydellekin vakavat seuraukset. Pohditaan näitä yhdessä, jos haluat olla minun kanssa pohtimassa. Älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Peukuta, jos tykkäsit, ja minä peukutan teille. Ja koko tämän peukuttamisen, tykkäämisen ja tilaamisen idea on se, että mitä enemmän niitä tykkäyksiä on, peukuttamisia, mitä enemmän tilauksia, sen varmemmin nämä videot leviävät algoritmien takia siellä netissä. Ja minun tarkoitukseni on saada ihmiset miettimään ja pohtimaan ja varautumaan ja sitten toimimaan sen suuntaisesti. Ja paras lähtökohta on se, että sinä siellä mietit itse. Sinä olet paras omien asioittesi tuntija. Ei kukaan voi antaa sinulle täysin yleispäteviä ohjeita, vaan sä tarvitset ohjeet jokaiseen asiaan niin, että siinä huomioidaan sinun elämäntilanteesi ja sinun todellisuutesi. Koska ne muutokset, mitä tarvitsee tehdä, ne pitää tapahtua todellisuudessa eikä vain jossain mielikuvituksessa tai teoriassa. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan monien mielenkiintoisten aiheiden äärellä. Kiitos oikein paljon. Hei!